Moi, minun nimeni on Viivi. Minun nimeni on Amanda ja meidän ideamme, miten tehdä koulusta kiinnostavampaa, on Immersion Room ja reality-pelit yhdistettynä. Immersion Room on huone, jonka jokaisella sivulla on älytaulu, jotka toimivat kosketuksella. Reality-pelit tarkoittaa sitä, että jokaiselle eri oppiaineelle on erilainen reality-peli. Esimerkiksi ympäristölle ja luonnontiedolle sinä olet siinä pelissä metsässä ja metsänvartija kertoo sinulle, mitä kasveja tuot hänelle. Koulussa me teemme tehtävät Immersion Roomissa ja kotona puhelimitse, mutta ei hätää, jos sulla ei ole puhelinta. Opettajat antavat kumminkin sinulle vihkon, mihin voit tehdä normaalin tapaan tehtäväsi. Meidän ideamme korjaa sen ongelman, miten innoittavaa se on tulla koulusta hirveä kasa kirjoja repussa. Tässä on kaikki meidän idean osallistujat. Moi, mä oon Aapo. Moi, mä oon Niko. Moi, mä oon Ruusu. Moi, mä oon Aada. Moi, mä oon Emmi. Moi, mä oon Jenika. Moi, mä oon Ville. Moi, mä oon Antoni. Kiitos. Moi, mä jaksot taas näitä läksyjä, ne on niin järjestetään. Kuules, meillä on siellä ratkaisu. Otapa toi sun puhelin käteen ja pelaa reality-peliä. Pystytään noin sun läksyt paljon helpommin. Terveisiä Vuosaaren peruskoululta!